Sinun tulee rukoilla vaikka tällä tavalla. Rakas taivaallinen Isä, minä olen tehnyt syntiä. Minä olen tehnyt pahaa. Ja minä ymmärrän, että kuolit minun edestäni. Minä nyt vastaanotan sinut vapahtajakseni. Tule Jeesus, minun sydämeni ja pelasta minut. Anna anteeksi. Näin tapahtuu. Haluan rukoilla teidän kanssa. Te voitte seurata minun sanoja. Minä yritän rukoilla niitä hitaasti, että te voitte pysyä mukaan rukouksessa. Te voitte sanoa omassa sydämessä. Te voitte kertoa taivaan Isälle näitä samoja sanoja. Tai te voitte käyttää teidän oma ääni siihen. Sanoa Herralle, Herra, minä haluan sinun poikasi Jeesus. Nyt taas minä esitän niitä sanoja, että te voitte muistaa, mitä se rukous tahtoo olla. Rakas taivaallinen Isä, olen tehnyt syntiä, olen syntinen. Tule Jeesus minun sydämeni. Minä uskon, sinä kuolit edestäni. Kiitos Jeesus, että sinä olet minun vapahtajani. Tein sanoja tällaista. Minä nyt rukoilen semmoinen mallirukous tässä hitaasti, että te voitte pysyä mukaan. Rukoilkaa vaikka polvilla tai seisomalla. Jumala ei huoli millä tavalla tai mikä sinun asento on, vaan sitä, että sinun sydämesi on valmis vastaanottamaan hänen poikansa. Nyt me rukoilemme. Rakas taivaallinen Isä, minä olen tehnyt pahaa ja syntiä. Minä uskon, että Jeesus kuoli minun edestäni. Tule Jeesus minun sydämeni ja pelasta minut. Anna anteeksi synnit. Kiitos Jeesus, että sinä nyt asut minussa. Auta minua seuraamaan sinua. Auta minua tästä lähtien tunnustamaan niitä syntiä, mitkä tapahtuu vaikka päivittäin. Mutta Jeesus myöskin auta minua tuntemaan sinua yhä paremmin joka päivä lukemalla sinun sanasi. Jeesuksen nimessä, amen. Vieläkin tämän lisäksi minä haluan puhua hieman pelastusvarmuudesta ja synnin anteeksi saamisesta. Kun Raamattu kertoo meille, sillä Jumala on niin rakastanut maailmaa, että hän antoi ainoakaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen usko hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Me huomaamme, että Herra on antanut myöskin iankaikkinen elämä sen lisäksi lahjaksi siitä, että Jeesus sinussa asuu. Ja vieläkin Johanneksen ensimmäisessä kirjassa se sanoo näin, 5. luku ja jakeet 11 ja 12 kertoo näin, että tämä on se todistus, että Jumala on antanut meille iankaikkinen elämä. Ja tämä elämä on hänen pojassansa. Sillä, jolla on poika, hänellä on elämä, joka uskoo Jumalan poikaan. Hänellä on iankaikkinen elämä. Me rukoilemme teidän puolesta, että teillä olisi myöskin pelastusvarmuus, koska tämä on Jumalan sanassa teille annettu. Uskokaa siihen. Ja vieläkin, jos te teette syntiä vastaan Jumalaa, te voitte nyt rukoilla joka kerta, että anna anteeksi.
tein syntiä, koska Jeesus sinun sydämessä asuu. Olkaa puhtaat, mutta kun te teette syntiä, rukoilkaa. Jumala kuulee joka rukous, mitä teette. Raamatussa sanotaan näin, että Jumala siinä, että jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Tämä on meille lupaus. Jumala ei unohda sitä, että teillä on poika ja myöskin teillä on anteeksi saamista. Amen.